Kotilammella huhtikuun loppupäiviä 2013. Oikein komia ilta-aurinkon paisti. Yhä edelleen täällä on rannat jäässä. Tai sitten niinkö tosiaan lumi on pois. Tuo vesi tosiaan tuossa edelleen. Se on niinkö... Tämä on kuten sanottua semmoista jänkkää. Niin se on tuo lumien sulamisvesi tuohon muotoutunut tuommoiseksi. Että se ei ole niinkö tätä lampea. Samoin täällä nämä. Tuossa on tuommoinen niinkö kannas välissä. Ja tuota... Sen verran heikoilla kuitenkin nämä jäät on, että... Minä uskon, että tässä pääsee kyllä... No viimeistely kuitenkin lähi viikkojen aikana, totta kai varmasti, mutta... Ihan niinkö... Sanovat, että ei kauan mene sieltä pääsee hauenpyyntti, katiskapyyntti. Tuolta pyöriästi tuosta rannasta lähti kaksi joutteinta lentoon, kun tulin tänne. Ensimmäiset joutteet, mitkä olen nähnyt tänään keväimenä täällä. Tuossa oli eräällä toisella järvellä, kävimme vielä viikonloppuna pidikillä tosiaan eilen itse asiassa. Niin tuota, siellä oli kans joukkaisia Jokisuussa. Täälläkinhän on Jokisuu, mutta se on tuolla niinkö... Sais tuon auringon piilon. Se on suunnilleen tuolla. Se Jokisuus nyt ei tänne asti näy. Se on, tai semmonen puronsuu, ei sillä ole mikään joki. Se on pikkunen lampare. Tosiaan vesi täältä on, eikö tuo lumi täältä on kavon. Tässä niinku kelekkareitillä vielä näkyy, että mistä on kelekolla ajettu, niin tässä on vielä lunta. Pikkusen tullu vaan noussut, ei pahastikaan. Täällä on venhet, oottelee, että pääsis töihin. Kylläpä nyt taas kohta pääsee. Ei mene hirvittävän kauan. Ja selvispä muuten sitten sen narukatiskankin salaisuus. Se on yhden vanhemman miehen, joka on kylläkin kalastuskunnassa aivan uusi kasvo. Se on sen tuoma, hankkima. Tuossa on sitten noita. Ei niitä haukia tullut tuota pyydettä. Tuo vihreä tuskin käy. Pitää katsoa, jos siitä saa vielä pelin. Se on vähän ottanut tuota osumaan. Ja tämähän se on se superpyytys. Perhän näköjään vaan ihan koko varmasti tiedä, että miten tuommoinen pitäisi sitten niinku aivan rehellisesti laittaa vettenkö. Tuossa on vähän hämäävä. Täällä on taas ihan tuommoinen niinku... Niin en tiedä nyt näkyykö se kameralle asti, mutta tuossa on tuommoinen siima viritys, joka pitää sitten tuon niinku nielun auki. Ja siinä päässä on sitten tosiaan tuommoinen tuo musta mölökerö tuo. Mä en tiedä, pitääkö se tuo mölökerö sitten laittaa kiinni siihen niinku ankkurihin tai keppiin tai mihin tahansa sinne laitetaankin kiinni vetteen vai mikä tuossa on idea. Pitää vähän tutkia sitä, miten se olisi järkevä. Täällä on kans, tuossa on haukikatisko. Ja tuossa on se pehmiä katisko. Akku uhkaavasti loppuu. Niin, mä olen saanut uuden pyörän. Tää on uuden, ei se nyt ole uusi pyörä, mutta se mulle on uusi. Hieno vehje. Katsotaanpa jos riittää akku, niin sen vielä ikuistan jälkipolville.